Me ollaan Evermeillä rakennettu paljon integraatioita ja nähty monenlaisia valmiita integraatioita ja muiden tekemiä integraatioita. Ja suurin ongelma integraatioissa usein on heikko läpinäkyvyys. Eli asioita tapahtuu jossain taustalla, mutta kukaan ei oikein tiedä, että milloin se integraatio on viimeksi suoritettu, milloin siinä on ollut viimeksi ongelmia. Onko sen kanssa kaikki ok niin kuin just nyt. Ja tätä ongelmaa me on ratkaistu Evermade Studiossa. Ja meiltä löytyy tämmöinen Everwatch-niminen monitorointi, eli me ollaan tässä WordPressin ohjausnäkymässä. Me nähdään tästä suoraan niin kuin yhdellä katsauksella, että kaikki integraatiot, mitä meillä täällä sivustolla on, ne toimii tällä hetkellä. Ne on toiminut täällä jonkin aikaa. Ja me voidaan pureutua tänne vielä niin kuin syvemmälle. Me voidaan avata täältä jokin yksittäinen tapahtuma ja me nähdään siitä vähän historiatietoa. Ja nähdään tosiaan, että miten usein siellä on ongelmia, milloin siellä oli viimeksi ongelmia, mikä se status on just nyt. Ja pystytään pureutumaan vielä niin kuin niihin yksittäisiin suorituskertoihin tarkemmin. Ja tietenkään se, että tämän varassa että täytyy aina muistaa tulla tänne WordPressin editorin ja täältä katsoa, vaan näistä lähtee myöskin hälytyksiä, lähtee meille. Me voidaan laittaa myöskin sähköpostilla esimerkiksi tulemaan kopioina myös hälytyksistä, kun on ongelmia, ja sitten automaattisesti, kun se ongelma on myös ratkaistu. Sen lisäksi meillä on nämä hälytykset, niin me halutaan myös tuoda niitä integraatioita näkyville tänne hallintaan. Eli meillä voi olla sivustolla useamman tyyppisiä integraatioita, mutta me voidaan koota ne kaikki tänne hallintaan niin kuin yhden integraatio-osion alle. Ja meillä voisi olla esimerkiksi joku CRM-integraatio täällä. Meillä voisi olla tuoteintegraatio, josta löytyisi sitten ne tärkeimmät faktat täältä heti näkyviltä. Et jos siellä on esimerkiksi jonkinlainen jono, jolla tuodaan tuotteita, nähdään, että paljon siellä on jonossa tällä hetkellä tavaraa, milloin sitä jonoa on viimeksi käsitelty, minkä näköisiä tuotteita sieltä on viimeksi tullut läpi ja vielä kokoama näistä tähän integraatioon liittyvistä tapahtumista. Ja toki me räätälöidysti lisätään tänne vielä lisää näitä välilehtiä. Esimerkiksi voidaan listata ihan kaikki tuotteet, joita sieltä integraatiosta tulee. Jos meillä on hakupalvelu, niin siellä voisi olla niin kuin hakuun liittyviä asetuksia täällä hallittavana tämän alta suoraan. Me voidaan näyttää esimerkiksi hakuun liittyviä tunnuksia niin, että voi varmistua aina, että nyt se käyttää nyt niin kuin oikeaa tiliä ja oikeita tunnuksia. Me voidaan tietyissä integraatioissa tuoda sinne ihan niin kuin painikkeita, jolla jonkun ajastetun toiminnan lisäksi se voi ajaa käsin siellä. Et jos meillä olisi esimerkiksi tällainen hakupalvelu, niin me voitaisiin ehkä tarjota sinne tällainen painike. Sen lisäksi, että vaikka kerran yössä päivittyy se koko hakuindeksi, niin täältä nappulaa painamalla lähtee manuaalinen indeksointi käyntiin ja näin pystyy itse hallinnoimaan sitä integraatiota täällä.